Nyt ollaan kanavalla. Odotuslaituri. Kouvostoliitto on siinä. Tällaista täällä on. Ei täällä varmaan hirveä, tai en mä tiedä. Mä en todellakaan tiedä, että minkälainen trafiikki tossa käy. Nää on muuten kiinni. Asuuks nää tässä tota asuntovaunussa nää, ketkä tätä kioskia pitelee? Mikäs tämähän on kiva paikka varmaan köllötellä. Se on nyt siinä. 2018. Mä oon sitä ennen täällä käynyt ja muistan, että tuolla oli jotain sellaisia... Tuolla voi tuolla kohta vettä. Tuollahan on toi. Näkyy tosta suoraan eteenpäin. Siinähän se väylä nyt sit on. Joo. Mä oon Kouvolan toisella puolella, tästä ei oikein nyt pääse mihinkään. Kotiin on menossa. Odotuslaituri. Kotsaan päin olen lähdössä. Se on varmaan etähallittava toi ohjattu kanava. Jees, mä lähden tästä kotiopäiten tästä Kivolan kanavalta.